Joko ollaan live? Onko tämä live? Onko live? Live on tulilla. Nonni. Mä olen kävelemässä Forssasta, Forssan City Marketin bussipysäkiltä Jokioisille. Mä olen tässä, onko tää nyt joku varavoimalaitos vai mikäli muuntaja systeemi, mut tätä tietä pitkin tässä oli semmonen joku 8-9 kilometriä siitä kun mä lähdin, niin eipä tää nyt mitenkään rankka juttu. Mitäs kello on? 12:30 yöllä. Mä laskin silleen, että mä oon joskus kahden maissa himassa, mutta sit varmaan voidaan joku puoli tuntia ottaa pois. Mä oon varmaan niinku jotenkin, voisko sanoa, että mä oon puolessa välissä nyt matkaa. Mut tosiaan, ajattelin nyt tässä, kun tässä on aika tylsää, niin pistää live tulille. Jos siellä joku seuraa, niin kertokaa, onko laatu tae vai harha luulo. Niin koitetaan muuttaa tapitreittiä sun muuta. DNAn data on tällä hetkellä tulilla, että sillä mennään, niin kuin mä sillä mun eräällä videolla mietin, niin nyt itse asiassa taitaa olla ensimmäinen, olisiko toinen kerta, kun mä teen tämänlaista live sen kautta sitten täältä ulkolta. Ei ole hirveästi livejä tullut tehtyä, vaikka suunnitelmissa on ollut, että enemmän tulisi, mutta video on sitten taas kuvattu, että tuolla LPR:n puolella on sitten sitä kamaa. Mulla on vaan siinä se, että mä en ole nyt julkaissut pitkään aikaa mitään uutta videoa. Video on kyllä kuvattu. On juhannusta ja on vaikka mitä. Mut kun on vähän semmosia videoita, kun niissä sit näkyy semmoista porukkaa, jotka ei halua sit varmaan olla julkisesti videolla, niin niitä pitäisi leikellä ja kaikkea sellaista sitten enemmänkin. Mut katsotaan nyt, jos me saadaan niistä jotain irti kuitenkin jossain vaiheessa. Koneella ei ole hirveesti oltu, että editointihommat on siksi vähän jäänyt. On nautittu kesästä. Me nyt täällä tosiaan mennään. Mennään eikä meinata. Loppu häämöttää, mutta ei vielä näy. Täällä on just semmonen, että tässä on niinku koko päivän on tänään satanut. Mut nyt kun mä bussista nousin, niin eipä oo enää sadetta ja tuulikin on yllättävän lämmin, ettei täällä nyt oo sinänsä olleskaan paha tallustella. Itse asiassa mulla on vähän hiki, kun mulla on tämmönen huppari, joka suojaa tuolta tuulelta aika hyvin ja pitää lämmön sisällä, niin pitäis varmaan vähän avata jo. Mutta en mä vielä tässä vaiheessa. Se olisi kiva, jos tulee liian aikaisemmin. Mä nyt näin. Joo, kauheita ääntä nuo pitää noin voimajohdot. Mä kerran tässä, kun menin pyörällä, kun oli ukkosilma, niin voitte kuvitella, että hieman jännitti mennä tässä vierellä, kun salamat paukkuu ympäriinsä. Mut tähän ei silloin osunut. Kyllä. Joo, tämäkin rekordi tietenkin menee LPR-ryhyn sitten, niin sen saa sieltä sitten katsella senkin jälkeen, kun D-live poistaa sen. D-livessähän nämä rekordit on kai joku. Onko nämä nyt siellä vuorokauden? Aika kovasti tässä. Se ei ole kylmä, mutta mä nyt haluaisi, että se pilaa ton mikin, että ei ole mitään ääniä.
sitä on vaikea sanoa, kauan mä oon tässä käppäily. Mä en tajunnut ollenkaan katsoa kelloa silloin, kun mä hyppäsin siitä bussista ulos. Että tota, joku voi sen tehdä. Sen mä tiedän, että se suunnilleen on ollut aikataulussa. Että tota, sen voi katsoa ton. Mä Helsingistä tohon Forssan City Marketille tulin. Se oli kai F20 linja. Ja tota, mitä se nyt sit näyttää, niin siitä ajasta, siis viimeinen vuoro, mikä on nytten ajettu. Siis eilisen vuorokauden aikana. Se lähti 10:00. 10:00 illalla, juu. Ja joku 1.5 tuntia siitä varmaan meni. Et jos kello on nyt 12:30, niin olisinko mä suunnilleen sen 1.5 tuntia sitten tässä suunnilleen apauttirallaa tallustellut. Mulla on aika pienellä toi bitreitti, että tota, tämän pitäis mennä aika hyvin läpi. Oikeesti kyllä sanoo, että toi DNA:lla niin on kyllä hyvä netti. Siis aivan mahtavaa, että se on toiminut tuon netin. Ja siis Helsingissä toimi hyvin ja ihan siis ydinkeskustassa Kampi-alueella videopuheluita pystyi niin vallan mainosta. Paitsi sitten yhden tota noin, niin pubin sisätiloissa, se oli se ikkunapubi. Niin tota, siellä sitten tosi ymmärrettävästi niin heikkeni se yhteys, että se siinä on joku Faraday-meinenkin varmaan. Mutta tota, joo, siis ulkona ja sit siellä tietenkin Kampin sisällä. Siellä itse asiassa on itsessään niin tukiasemia, niin toimi hyvin. En kyllä tiedä, onko siellä DNA:lla mihin pääsin, mutta pyökälät oli koko ajan ylhäällä ja näytti netti olevan tosi nopea. En muuten testannut sitä ikinä. Siis, miten nyt te videopuhelut onnistu, niin kyllä se riittää. Striimiä en sieltä tehnyt, kun mä olin siinä yksin liikenteessä ja tota, no, kävin kuppilassa, niin se on vähän ilkeä, siinä rupeaa tota, striimaa. Tota, siellä olisi kuitenkin keskusteluita ja ihmisiä tullut liikaa näkyville siihen striimiin, niin se ei välttämättä ole niin hyvä juttu. Mut kyllähän se olisi aina hyvä, kun aloittaa striimin, niin olisi joku ledi jossain takissa, että tää jatka striimaa, pysykää kaukana, jos te haluaa kameraa. Mutta joo. Ja kohta tullaan Uusioaineksen tuohon risteykselle ja sitten siitä ei sitten enää pitkä matka olekaan. Tästä ei sitten näy mitään katselukertoja, mulla ei ole mitään noita vitkettejä tässä nyt ruudulla. Ei ole mitään hajua, onko siellä ketään katselemassa, tuskin on. Kyllä mä tätä mihinkään promonu. Mutta tota noin, niin täällä ollaan aika mehnätä. Anyways. Joo siis, mä olin Hyvinkäällä. Tossa pari päivää me lähdettiin täältä Jokioisilta perjantaina ja tota, pari päivää olin siellä ja saunottiin ja liikuttiin mettässä ja oli vaikka mitä, syötiin hyvin ja mutta tota, piti lähteä, että mulla on toi kissa kuitenkin, se on taas ollut ihan tarpeeksi yksinään, täytyy sitä mennä katsomaan. Siis totta kai sille ruuat jätettiin ja näin, ettei siinä sen laitettiin kunnolla silleen niin kuin se on tottunut. Viime kerralla kyllä kävi vähän huonosti, täytyy myöntää, että tota,
mä jotenkin tyhmyyspäissä, niin mä en varmaan kattonut hirveän tarkasti sitä, että mitä mä laitoin sille. Mä laitoin sille tonnikalaa. Ja jos tonnikalaa ei pari päivää syödä, niin se rupeaa kirjallisesti elämään. Ja niin siinä kävi. Mutta ei siinä. Ei se ollut niin paha juttu. Eihän Nessuset tietenkään sitä olisi syönyt. Siinä on muita sapuskoja ollut. Se oli tyhmä juttu. Semmosta ei saa ikinä tehdä. Älkää ikinä laittako, jos lähette yöksikin yhtään mihinkään, niin älkää laittako kissalle sinne niin kuin pehmeä tonnikalaa missään nimessä. Ja se oli vielä silloin se helleviikonloppu, mikä tossa oli, niin se totta kai nopeuttaa prosessia. Nyt ei ole semmoista mitään tosiaan. Jes, kohta ollaan uusia aineksella siellä. Koneiden äänet jo kuuluu. Se on mielenkiintoinen putiikki toi Uusioaines. Se tekee lasista tavallaan semmosia kivilohkareita. Sulattaa ne ja sit se muotoilee ne. Ja niitä voi käyttää talojen ja teiden alustana. Ihan mielenkiintoinen prosessi sekin. Olisi ihan siisti käydä vaklaamassa, että miten se prosessi luonnistuu. Ehkä joskus sinne päästään ihmettelemään. Tolleen nyt kun mä olin tuolla Helsingissä, niin hyvin autiota sinällään oli. Siellä oli kyllä ihmisiä siellä kampin alueella. Ja tietenkin kun mä nyt olin illalla siellä vasta, mutta joka tapauksessa, niin kyllä se oli niinku normaaliin sunnuntai-iltaakin, ja vaikka jopa sato, niin oli hyvin hiljaista. Et siellä oli niinku sellaisia nuorisomilleniaalijoukkioita siellä täällä, muutaman kolmen hengen ehkä porukoissa. Ja sitten sitä toria käveltiin niin kuin läpi vaan, että ei siinä ollut niin kuin mitään. Yleensähän se on niin kuin ihan täpöten täynnä illalla että päivällä. Ja nytpä ei sitten ollut. Kuppiloissa oli vähän sama juttu, että siellä kyllä niin kuin oli niissä ihmisiä, mutta niin kuin ei tarvinnut jonottaa juotavaa, että sä pääset saman tien tiskille aina. Että ainakin nyt tässä tapauksessa. Ja kun ajattelee, että me oltiin kuitenkin ihan siinä Helsingin ytimessä, niin ihme homma. Et kai se koronauskovaisuus on sit vaan niin, vieläkin niin vahva siellä päin. Jo ei siinä silleen tullut kyllä semmoista ajatusta edes, että nyt tulee jotain koronoita, kun ei siellä tosiaan niin kuin tullut sitä tilannetta, nyt ollaan vähän tungoksessa. Mä lähdin Jokelasta junalla. Ja junassa oli vähän sillä, että siellä osa vaunuista oli itse asiassa täpötön täynnä. Mut sit kun mä löysin tavallaan tän viimeisen vaunun, niin siellä ei oikeastaan ollut kuin, mitä sitä nyt, olisiko siellä ollut 5 ihmistä. Ja niin kuin keskimmäiset vaunut oli täynnä. Mut sitten niin kuin tää ihan ensimmäinen tai viimeinen, miten se nyt haluu sanoa, niin siellä sitten oli tilaa. Ja jengi ei vaan jaksa käydä läpi niitä sitten, ne lävähtää saman tien siihen mihin mitä näkee ensimmäisenä. Mut enpä niihin vaunuihin jäänyt. Ja kun mä itse asiassa etin vielä lipun myyntivaunua. Ja siellä ei yksikään ollut lipun myyntivaunu, koska Jokelassa tää automaatti, mikä on siinä asemalla, oli rikki. Siitä ei pystynyt ostamaan näin sunnuntai-iltanakaan niin lippua. Ja sitten aina kun mä siellä junassa yritin sit ostaa sen lipun, niin sanottiin, että nyt mun pitää mennä HSL:n applikaatioon tilaamaan se lippu. Ja sitten kun mä olin siihen päässyt, niin sitten sanottiin, että ei kun tää pitääkin tilata VR:stä. Ja
Sitten siinä kohtaa mä olin silleen niinku, että paska. Mutta jos tähän nyt tulee joku lipuntarkastaja, niin saa kyllä näyttää kädestä pitäen, kuinka täällä junassa ostetaan lippu tai missä, koska se on täysin mahdollista. Mutta musta on tullut niin kanalainen, että en mä tuolla saa enää noitten siskojen kanssa liikkua. Eli kyllä, minä menin pummilla tahtomattani, mutta pummilla menin Jokelasta Helsinkiin. Että anteeksi nyt vaan VR, mutta tai HSL, miten nyt no ikinä haluan niitä lippuja myydä, mutta näin kävi. Ja tosiaan siinä lipun myynti, siis mä yritin sitä ostaa sen ohjelman kautta sitä lippua. Ja sit siinä aina sanottiin, että pitää olla minuutti ennen ostettu se lippu ennen kuin astutaan vaunuun. No, minähän en tiennyt, että mikä tulee vaikka seuraavaksi pysäkki tai mitään muutakaan, niin se ei koskaan antanut mulle sitä mahdollisuutta sitten. Eli mä tavallaan olin aina ostamassa sen liian myöhään. Kyllä tuohon pitäisi joku semmoinen systeemi saada, että se lippu on ostettavissa ihan milloin vaan. Se on pääasia, pitäisi olla vaan, että se joku ostaa. Miksi siinä on tommosia rajoitteita? Joo. Tosiaan, nyt kello on 0.42 ja uusiainen tää risteys, sellaisesti minä olen tämän nimennyt, tämän alueen, niin on ihan tossa. Ja tosiaan, ollaan Jokioiselle menossa. Mä en nyt oikein tiedä, että otaks mä tuon mettäreetin. Mä en näe siellä mitään. En mä sitä ota. Et vaikka tästä nyt tulee vähän pidempi, mutta tietä pitkin on kivempi mennä, jos siinä on valo. Ja toi on varmaan täynnä kaiken maailman öttiäisiä toi mettäreitti tossa. Mikä tossa vasemmalla tavallaan tulee. Se menee vähän nopeammin. Tai no en edes tiedä meneekö nopeammin. Miksi se menis? Ei se välttämättä edes mene. Joo. Mut mä meinaan kääntyä kyllä siinä Jokioisten yritystalo, kun se nyt on. Niin sinne tavallaan. Ja mennä sieltä sitten. En mä tätä tietä niin tavallaan loppuun kävele. Mä vaihdan siinä. Kun se kohta tulee, niin mä vaihdan sieltä. Tosiaan, että onks mulla tässä mitään striimiäkään näkyvillä. Mä vaan laitan tän nyt päälle, en mä voinut leikkiä. Okei, mä haluan pysähtyä. Niin jos te ootte siellä pölissy ja mulla olisi jopa katsojia tässä, niin, älkää loukkaantuko. Mä en vaan näe. Ja mä en yhtään usko, että mulla olis, mutta siis katsojia nyt tällä kertaa, mutta koska tätä ei oo mihinkään, niin mihinkään laittu eteenpäin. Linkkiä. Laittakaa, jos on katsojia, laittakaa linkki eteenpäin. Saadaan katsojia. En mä tiedä, miksi mä niitä tarttisin, mutta anyways. Joo, mä en tiedä, miten se näkyy. Ei se oikein näy, mutta tuolla on semmonen polku, metsä, kivitie. Se on aivan yhtä helvettiä mennä pyörällä, koska silloin sä oikeesti syöt siellä, haluat tai et. Että sinne ei, sitä ei kyllä suosita, tai minä en ainakaan suosita. Tuulee! Tos vähän aika sitten, niin tuli niin sanotusti jäniskevennys vastaan ja nyt näyttäis, että tuossa joku tyyppi olisi tuossa kävelytien juuressa, mutta saattaa olla jotain muuta.
Se on kyllä aika iso jänikset. Itse asiassa taitaa olla varjo. Eikö se ole joku puska? Puskan varjohan se on. Mä näytän sen kohta teille. Tullaan kohille. Tuulee. Tuommonen. Ei ollut jäniskevennys, oli vain tylsä puska. Lähdet videolle. Kusipää! Mikä? Mitä se sanoo? Mitä? Selam salen. What? Joo, niin nää on nyt varmaan jotain turkkilaisia. Jostain syystä niitä on täällä D-livessä ihan niinku... Joo, nonni. Eipä tästä nyt tosiaan ole enää hirveen pitkä matka. Tän tässä nyt tietenkin voisi jotain ohjelmaa tapahtua. Mutta hei, tää joku käny, whatever. Niin tota, se ainakin jotain kirjoitti tohon chattiin, niin kummatkin mun nää chatti-vitketit on nyt toiminnassa. Että se sit kyllä näkyy, jos joku kirjoittaa jotain järkevää. Joo, tää on vähän silleen tylsä tietenkin, että toi mettäreitti tuolla olisi ollut sinänsä kivempi, mutta tota... Nyt siellä ei tietenkään näkisi mitään. Jos mä laittaisin sitten päälle, niin sittenhän ne tiesi, että siitä vasta tykkäskin. Parempi mennä täällä vaan. Ja reipasta kävelyä on ollut koko matka, ettei tässä kyllä pysty. Eikä yhtään tunnu yhtään missään. Jalat kyllä jaksaa. Mulla on aina ollut se, että kävele jaksaa. Niin kuin, että se on viimeinen asia, että jalat pettää. No okei, joo. Mulla on silleen, että jos on paskat kengät, niin aika äkkiä niin kuin jalkapohjat sanoo kyllä stopin. Mut siis jalat siis jalkoina, niin... Jaksaa kyllä vetää. Ja mulla on tossa tota noin ne tulevia videoita, mitkä on kuvattu jo. Me käytiin Jokioisilla parissa tällaisessa tota autiotalossa tai no ei välttämättä autiotalossa, mutta siis talossa, missä ei enää voi asua ja sitten käytiin jossain ladossa kautta varastossa ja vanhassa, mitä ei ole enää käytetty vuosikymmeniä. Siellä on mielenkiintoisia löytöjä, kuvattavia kohteita paljon. Vanhoja viinapulloja esimerkiksi. Ikivanha jääkaappi, mikä oli ihan mielenkiintoinen niin kuin retromielessä. Ja kaikkea muuta. Kyllä siellä oli niin kuin ihan siistiä kamaa nimenomaan, koska eri vuosikymmeniltä vanhaa roinaa. Ja mä tykkään just siitä, että kun noihin tommosiin kohteisiin menee kuvaamaan, niin se on aina mahtavaa, kun siellä näkyy jotain vanhaa, mahdollisesti kauan käyttämättömänä olleena jotain. Niin se on niin hieno nähdä siinä tilassa, mihin se on vaan jätetty. Se on niinku ihan se paras juttu. Et sinällään, jos mä menisin vaan johonkin taloon, mikä on täysin autio, niin ei se hirveästi kerro mistään mitään silloin. Et silloin se on vaan talo, jossa on tyhjiä huoneita.
Kyllä siinä pitää olla joku semmonen juttu siinä kohteessa sitten. Muutakin kuin vaan se talo. Mut tosiaan semmoista videoa on tulossa jossain vaiheessa, kunhan nyt sinne edittipöydälle jaksaa ja pystyy ja kerkee menemään. Että tässä tosiaan on kaikkea. Ja sit mulla on muutama mainosdiili, mitkä mun pitää tai itse asiassa yksi isompi nyt tällä kertaa. Ja se pitää kirjoittaa puhtaaksi ja julkaista sitten tonne mun muihin kanaviin. Ja onhan tässä siis, tässä on hommia kyllä edittitöiden lisäksi. Kyllä tässä niinku kiireisenä pysyy sadepäivinäkin sitten. Kyllä. Okei, kello on nyt 00:08. Eli no voi se siihen 2 mennä siis. Niin. Ehkä 30. Ja silloin kun mä sen lipun tilasin, niin se ilmoitti, että tää matka, siis se bussimatka Helsingissä tohon Forssan itse asiassa tohon linja-autoasemalle, niin olisi kestänyt tasan 2 tuntia. Ja normaalisti se kai kestää jotain 1 tunti 45 minuuttia, että siihen oli laitettu se, että se on jotenkin jäljessä tai jotain. Mutta se oli ihan ajoissa siellä kampissa kyllä, että en tiedä mikä juttu siellä matkahuollon systeemi sitten oli, että se noin ilmoitti. Sitten oli muuten jännä. Mä maksoin tosta matkasta matkahuollon kautta 8,50. Eli 8 € maksoi lippu ja 50 senttiä sitten semmonen joku, en mä tiedä, joku käsittelymaksu tai joku tämmönen. Ja onnibussilla, millä mä myös niinku tulin, se oli niinku tavallaan onnibus, se oli tämmönen flex, onnibus flex, eli niinku tavallaan vuokrattu tai ulkoistettu onnibus, mut anyways. Niin onnibussin sivuilla se matka olisi maksanut 8,90 ja siihen olisi tullut ilmeisesti vielä päälle 1 € lisä. Eli mä sain matkahuollon kautta onnibussikyydin halvemmalla kuin onnibussilta itseltään. Eli niitä kannattaa katsoa kyllä. Et en mä se nyt paljon ollut, mutta olipa silleen, että kiinnitin huomiota. Ihan kiva juttu. Tai no en tiedä, onko kiva juttu, jos niitä aina pitää plärätä noitten hintojen takia. Eri palveluita ja sovelluksia. Sekin on kyllä ihme, että miksi toi pitää olla erillinen sovellus, siis mitä hyötyä siitä on, että onnibussilla on sovellus ja matkahuollolla on sovellus. Miksei se voi vaan toimia sillä tavalla, että mennään sillä puhelimen verkkoselaimella sinne palveluun. Eli mitä ne haluaa siitä, että käytetään sovellusta? Miksi? Miksi ne suosittelee sitä, kun sä voit saman asian tehdä kuitenkin verkkoselaimella? Sä pystyt myös ostamaan liput siellä. Että. Mut joo, mä käytin sovelluksia. Myöskin VR:llä. Ilmeisesti VR muuten vaatii sen, että sulla pitää olla se joku lähijuna tai joku tämmönen sovellus. Ja eipäs ollutkaan. Vaan HSL vaati. HSL vaati sovelluksen ja VR toimii vaan verkkoselaimella. Joo. Että tämmösiä. Try and reconnect. Eiks me olla nyt enää läsnä? Mitä ihmettä? Jaa, no. Antaa sen tehdä mitä tekee. Kai tää johonkin tallentuu. Restreamin kautta mä tietenkin tätä striimaan, koska D-livellä
ei ilmeisesti vieläkään ole siinä niiden sovelluksessa niin striimausmahdollisuutta, että sieltä voi vaan seurata ja katsella. Joo, nyt se ainakin otti yhteyden. Joo. Voi hitto, mä pysähdyin tossa. No voi perkele. No. Eipä se kerennyt vielä vaikuttaa varmaan hirveästi noihin askeliin, että se ottaa uuden askelman tai matkan tosta. Kun mä haluun, että toi seurantasovellus tossa noin, niin seuraa noita askelia tavallaan tästä tekee kokonaisen matkan, niin siksi mä en halua pysähtyä. No joo, en mä varmaan pysähtynyt niin pitkäksi aikaa, toivotaan. Kohta me päästään siihen kohtaan, mistä lähdetään kääntymään, mutta tässä tulee vielä yksi risteys ennen sitä. Eli tässä tulee nämä Pellilän teollisuusalueet vasemmalle että oikealle ja sitten sen jälkeen niin käännytään. Täällä on oikeastaan jo kuuma. No kai tää kävelykin, mut siis jos vois kuvitella, että katanut koko päivän, niin olis niinku viileä. Mut se on varmaan se kosteusprosentti niin kova täällä, että sekin vaikuttaa. En oo kattonut näitä rosentteja. Enkä mitään oikeastaan nyt tässä näin. Mä en halunnut katsoa säätiedotusta, kun mä hyppäsin bussista tai edes siellä linja-autossa. Ihan just siinä, että ei se motivaatio lakka. Oishan mulla tuolla Forsassa ollut varmasti paikkoja, mihin mä olisin voinut mennä yöpymään, mutta enkä mä nyt semmoista halua. Mut jos olisi ollut siis ihan sairas sade, niin ilman muuta sitten. Sitten olisi pitänyt alkaa soittelemaan ihmisille. Mut eipä rankkasadetta tullut. Lämmin on. Vielä vähän kun jaksaa. Siis helposti kyllä jaksaa. Siis mä voisin vaikka kävellä Forssaa tällä energiamäärällä ihan hyvin. Siis takasi. Mä varmaan sanoin sen sit, kun mä sanoin, tai katon tuota akkua, se on 61%. Hirveän tehokasta liikuntaa nyt ei sinänsä tuu, kun mulla on tää oikea käsi tässä puhelinpidekkeenä, niin en viitti ihan hirveästi tällä tavalla niinku tätä hölskytellä. Vasen käsi heiluu. Sit kai senkin edestä. Meinaan kyllä mä tämmöset matkat, niin tietenkin otan sen... Oho! Nyt piti pysähtyä. Tietenkin otan sen kannalta, että se olisi liikuntamuotona. Mutta täällä tuli sammakko vastaan. Näettekö? Siinä on. Aika iso kaveri. Nyt kun noita sit alkaa tulee, pitää kävellä varovasti, että mä astun niitten päälle. Niitä varmaan tässä on. Aika reilusti. Joo, en tommosen päälle todellakaan halua astua. Mä suun madotkin. Joo. Mä hyppäsin sen yli. Näin, jos mä nyt näen tommosia, niin enkä mä nyt niinku ihan tieten tahtoen lähde niitä talloumaan. Miksi niin pitää?
tässä on toi yksi tie, mikä johtaa tonne ABClle täältä, niin kun toi kaveri oli tossa. Niin siellä oli sit, kun me ajettiin autoa, niin oli kyllä kiva niinku. Väistellä niitä. Kyllä niitä varmaan liiskaantui jokunen siinä, kun eihän sille nyt voi mitään. Että ne siinä sitten jää alle, mutta oli se kyllä vähän sellaista, että voi hitto. Niitä oli niin paljon meinaa. Pitäisikö mulla olla valo tässä päällä, että näkisitte mun naamani? Niin mun mielestä sillä nyt ei ole niin hirveän iso merkitys. Tää on hieno tää atmosfääri, tällainen sininen. Et katsellaan sitä. Aika tommonen. Wow, makeen näköinen, hienot parit. Pilvistä on, mutta tosi sinertävää. Niin, ja sitten tuossa, ennen kuin mä tuonne Hyvinkäälle lähdin, niin Hyvinkäältä tultiin sitten mun luokse, oltiin viikko siinä. Ja oli tosi kivaa. Että aivan mahtavaa. Mun nyt sitten palataan arkeen jo. Ja rauhoitutaan vähän. Ettei tässä nyt munkaan kannata niin kuin jatkuvasti ravata jossain tai muuta. Että nyt vähän chillinkiä ja ehkä sitä niin sanottua työntekoa. Siitä kuitenkin maksetaan jotain. No. Pitäis vähän markkinoida lisää juttuja ja mainosdiilejä onkia, kalastella ja sellaista. Kyllä se on ihan melkein koko päivä työtä on, kun sitä ruvetaan tekemään. Sitä LPR:ssä nyt mulla on jäänyt niin paljon jälkeä, mutta suomentaminen, työpöytäsovelluksen suomentaminen on niin jäljessä, että on siitäkin on niinku pakko rupea tekemään sitä. Et se suomalainen, joka sitä teki aikaisemmin, niin ei ole niinku millään tavalla enää ollut kiinnostunut siitä projektista. Täytyy siihen nyt sitten puuttua ja alkaa ihan tosissaan sitä suomennusta tekemään. Se on hyvin helppoa vielä kaiken lisäksi, että ei sun tarvitse oikeastaan kuin suomentaa se teksti, jonka sä näet sellaisessa omassa web-käyttöliittymässä. Ja siinä ei tarvi niinku koodiin koskea tietenkään. Ja aivan mahtava juttu sinänsä. Että on tehty tosi helpoksi se kääntöstyö. Viren suomennos on muuten mennyt. Ja sitäkin pitäisi päivittää jonkun verran. Sinne on tullut uusia stringejä, mutta ei ne sinänsä kyllä ole sellaisia, jotka näkyy niin kuin jokapäiväisessä käytössä, että se mun suomennos, mikä siellä nyt on, niin on kyllä ihan validi siinä mielessä, että ne, mitä siellä pitäisi suomentaa, niin on sellaisia näkymättömiä, periaatteessa näkymättömiä juttuja. Mä en itekään oikein tiedä, että missä kohtaa ne tulisi näkyville, mutta ne kuitenkin on sinne lisätty, niin kai nekin käännetään jossakin vaiheessa. Mutta siinä ei ole kyllä niin iso prioriteetti sille. Vire on käännetty suomeksi ja käyttäkää ihmeessä suojattua viestittelyä. Ja sen verran vielä pitää Virestä sanoa, että
Että siellä on alettu nyt tekemään kokonaan uutta Android-versiota periaatteessa niin kuin täysin alusta. Ja ensimmäinen prioriteetti, mikä siellä sille oli, tai yksi niistä tärkeimmistä prioriteeteista on se, että se tukee landscape-moodia. Eli niin kuin sä voit pitää sun puhelinta tai sun tablettia, ennen kaikkea tablettia, vaakasuorassa, niin se käyttöliittymä kääntyy siihen. Se on aikaisemmin ollut vain iOS:llä käytössä se mahdollisuus. Ja uudessa versiossa se nyt on tulossa sitten varmaan jostain, uskaltaisinko sanoa, että loppuvuodesta, että niin paljon kuin vireillä on siihen mahdollista nyt satsata. Mutta jos mä sanon, että loppuvuodesta, niin se on varmaan aika rehellinen arvaus. No niin, nyt sitten. Mä mietin semmoista, että tässä tulee tämmönen, mä en tiedä miten se näkyy, mutta tuossa on tuollainen silta tulossa. Ja se johtaisi sinne Jokioisten tiehaaralle. Ja mä mietin tuossa noin, kun, että mä voisin lähteä kävelemään tietä tuonne ylös siis ja mennä sinne THlle, mihin muuten itse asiassa se metsäpolkukin veisi. Mutta en mä nyt sit tiedä, että se on periaatteessa ihan sama, että meneekö mä tuosta yritystalolta, mikä tulee kohta vastaan, vai meneekö mä tuosta VT:ltä, valtatieltä. Et ehkä en kuitenkaan mene valtatieltä. Siinä aina kun menee semmoinen rekka yli, niin se on oikeasti siitä, niin kun sä oot kuura sen jälkeen pari minuuttia. Niin, pysytään tässä jo ja mennään sieltä yritystalon vierestä. Semmonen. Tuon yritystalon jutun, onko se nyt yritystalo? Joku semmonen se nyt on, mikä tulee tuossa kohta, niin se tuli tuossa mulla mieleen niin tosiaan vasta bussissa ollessa, että mä voisin siitä mennä, että en mä tuonne valtatielle turhaan lähde. Siellä on. Jotain tapahtuu puussa. Olisiko siellä jotain naakkoja? No ainakin hiljaa, mutta räpysteli kovasti. Yhtäkään sammakkoa ei ole enää tullut vastaan. Ehkä ne jäi tonne sitten pellolle, mistä tuokin yksilö sitten tuli alkujaan. Tuikin tärkeä valo on tässä on tässä sillan alla. En mä nyt sit tiedä, kai se sit on. Kai se sit on jotenkin katsottu, että se on tärkeä. Ja tuolla on pita. Tuolla tehdään pitaleipiä tuolla, missä on toi neliö. Se ei varten, ette varmaan erota, mitä siellä lukee. Siinä lukee pita. Pita Finland. Ilmeisesti ne tekee niitä pitaleipiä. En minä nyt tiedä, onko mä yhtään oikeassa, mutta sellaisen tarinamallin kehittänyt tälle rakennukselle, että siellä tehdään niitä. En tiedä yhtään, pitääkö paikkaansa. Tosi vähän liikennettä on kyllä. Ei ole rekkoja eikä mitään mennyt tästä ohi. Kai noi ruokarekatkin ja kuorma-autot, niin ne varmaan tulee tos joskus viiden maissa liikenteeseen. Että nehän käy noissa ruokamyymälöissä, siis ruokakaupoissa, niin muutama tunti ennen avaamista jo. Että siellä hommat on jo vähän aikaa pyörinyt kaupoissa, S-marketeissa ja tuolla noin, niin ennen kuin ne avaa sitten yleisölle ovet. No meilläkin taitaa S-market aukeaa jo 7:00. Ihan jees. Sieltä saa nälkäiset jo sitten niinkin pian sapuskaa.
Toi on toi Jokiosen S-Market ilmeisesti jollakin tavalla laajentumassa, ellei ole kokonaan muuttamassa uuteen rakennukseen. Ja siitä ei ole nyt oikein mitään puhetta ollut, enkä mä kyllä hirveän miettinytkään, mutta siis eipä ole yleistä puhetta ollut hirveämmin tästä projektista. Niin tota, on vaan silleen niinku, että kun täytyyhän sen nyt sit siinä siirtymävaiheessa ainakin pistää luukut kiinni, niin mistäs jokioslaiset saa sitten ruokansa, että tuleeko tänne sitten koon tota noin niin kauppapussi. Että tai tämmönen myymäläbussi, mitä linja-autoja ne nyt on sellaisia. Ja kun mä en sit tiedä, että S:llä ei kai niitä edes ole, että ne on aina kuin mitä mä olen nähnyt mun elämäni aikana, niin ne on aina ollut K-autoja. Eli K-kaupan juttuja, niin S-Market varmaan joutuu K:lta tilaamaan semmoisen palvelun sinne siksi aikaa, kun ne tekee sen muuton sitten siihen uuteen rakennukseen. Vai mitenköhän ne sen meinaa sit tavallaan niinku silleen suitsait sukkelaa tehdä se homma. Se on vähän auki. Mut tuolla on tosiaan pimeänä tosin, mutta siellä on se yritystalo tai joku yritystalo. Ja tuolla on, missä näkyy noin penseis, siinä on tullut tommonen APC-kylmäasema. Niin tota, siitä mä käännyn, että mä en mene tonne Jokisten keskustoon. Mä en oikein tiedä, että voitaks mä tässä mitään, mut ehkä vähän niinku tylsyyden tappaamiseksi, niin mennään vähän erilaista reittiä. Kai mä siinä vähän jotain voittaa. Pyörällä ainakin tuntuu siltä, että siitä voittaa. Toinenhan olisi, että mä en menis vielä. Vai mä menisin tuolla semmonen alikulkutunneli. Mä menisin sitten tavallaan niinku vasta sen jälkeen kääntyisi omakotitaloalueelle. Ja mä periaatteessa saamun sit samalle tielle, mihin tämäkin vie tässä kulmalla, mut tota. Niin. Mitenköhän muuten noi valot? Katuvalot, et onks toi tota noin niin valaista? Siitä mennessä kuitenkaan. En mä ehkä mene tosta vielä. Ja siis mä saatan muutenkin vähän miettiä, että siis kyllä toi menee tonne joo, mutta joo. Hei, mennään tuolla. Mennään siitä alikulkutunnelista. Tai no, me mennään sen yli kyllä, kun nyt ei ole liikennettä. 95 maksaa 1382. No joo. Onhan se vähän, mut kyllä tota nyt kehtois vielä tankkii kaat. Mä yritän selvittää, että ollaanko me vielä missään striimissä, mutta ei tottele. Tämäpä ei tottele. Joo, toi joku känty sanoi tuolla jossakin, että joo, se tulee Turkista. Nonni. No, minä en tule Turkista. Minä tulen Suomesta perkele. Joo. No juu, me mennään tuolta omakotitaloalueiden puolelta, eikä tuosta
missä on noita yrityksiä. No niin. Juu. Kyllähän tää vielä riimaa. Riimaa hyvin. Nyt me tullaan tämmöselle. Mä en oikein ymmärrä, miksi tää on tehty. Mä en tiedä miten tää näkyy. Mä koitan vaihtaa toiseen kameraan. Ei siellä mitään juuri näy, mutta tonne alas menee niinku tommosen alikulkutunneli, että tie mennään niinku ali. Ja en mä tiedä miksi oli sit niin vaarallista, ettei siihen vaan voinut suojatieto käydä. Miksi tehtiin tällainen iso projekti? Me ei mennä sinne alas tosiaan. Me voidaan ylittää tämä tie, koska meillä on silmät ja korvat päässä. Mutta kai, se raha on pitänyt johonkin sit tuhlata, niin se meni sit tähän joskus muinoin. Ja. Mutta joo, nyt mennään. Ollaan jo tavallaan voiton puolella aika reilustikin. Mutta mennään tosta ammakoitaloalueen reitiltä. Tai reittiä pitkin. Mä siis tommonen niinku ihme juttu pitänyt tehdä. En mä sit tiedä, että miten suuresti tämä on liikennöity. Että mä oon päättäneet, että tommonen oli parempi fiksaa tohon noin kuin vaan se ihan normaali suojatie herrajaksi. Tokioiselle 2, Forssaa 7, eli 7. Sitten ollaan kai tässä jo tallusteltu. Tää on melkein Sittarilta. Nyt mä vaihdan ton kameran, koska kivempi näin. Kivempi pitää näin, kun en mä jaksa mihinkään kohdistella. Ei tuollakaan kyllä ole mitään valoja perkulle viekö. Tuolla. Pitäisikö sit kuitenkin jatkaa vaan suoraan? Koska täällä on nyt jonkun verran kuitenkin valoa. Tuolla ei ole. On tää nyt yksi Jaakobin paine, niin kuin sanot. No. Me jatkamme matkaa. Ei me mennä tonne noin, koska se on ärsyttävää mennä tuo pimeässä ja sä et näe mitään. Oho, tota noin. Kai tää kuvanlaatu on ihan riittävä ollut. Ja äänenlaatu. Äänenlaatuhan tässä on nyt tärkeämpää, kun ette tee mitään kunnolla näe. Kello on nyt 1.21.
Kyllä on ollut ihan mukava tässä tollustella. Sen noin 7 kilometriä. Olisiko 5 kilometriä? No ei varmaan niin paljon. Ei varmaan niin paljon tarvitse ottaa pois. Se on se varmaan 6 kilsaa. No, se selvii sitten, kun mä katon tuolta noista lokeista, että kauan tässä on menty ja mitkä matkat. Joo, siis me jatkettiinkin tästä suoraan, eli me ei menty sinne tota hiekkatielle, mikä sitten niinku tuolla olisi ollut näiden talojen takana ja muuta. Me voidaan vieläkin kääntyä kyllä sinne, että tässä menee tie sinne. Menee kyllä, mutta ehkä jopa se on parempikin, että mä en mennyt vielä tosta, koska toi olisi vähän niinku kiertänyt, se olisi kääntynyt vähän vielä vasemmalle, että se olisi mennyt vähän niinku poispäin. Ja sit se olisi silleen niinku S-muotoon tullut, että se olisi et lopulta tullut takas, mutta se olisi vähän kierrellyt turhaan. Tuolla menee, en tiedä miten näkyy. Tosiaan on Loimijoki tuolla menee hienon näköisesti myrkkyjensä kanssa tuolla. Mutta kivan näköistä. Ei sillä. Kivaa maalaisen maitamaan. Turhat ilmoitukset tuolta pois. Kun se tuonne Discordiin päivittyy tuo Sattanderus, mutta se ei se päivity enää näihin vitketteihin. Menisikö se sitten kuitenkin siihen 2? Kello on 1.25. Eiku... Joo, 1.25. Kyllä, kai se sitten menee. Mä ostin itse asiassa värskaa juotavaksi muutaman marspatukan tällä matkalla, mutta ei ollut jano eikä ole sitten tuntunut mitään niinku tarvetta energiallekaan ihan vielä tästä. Tällä reissulla pystyy vetämään tän ilmankin tankkauksia. Mä pari kertaa joutunut pysähtymään. Ensin mä pysähdyin tän striimin takia. Se rupes jotain ketkuttaa ja sitten sen sammakon takia. Muuten en oo pysähtynyt. Ihan vaan painettu menemään. Hyvin jaksaa. Ei tunnu missään. Ihan kun olisi vasta aloittanut.
Mitä ihmettä? Ihan kuin tuossa kulmalla olisi seissyt joku, mutta eipä seisu enää. Saankohan mä sen kameran? Tuota eestäpä kuuluu nyt jotain pauketta, mutta mä en näe mitä. Mistä se johtuu? Se pauke kuuluu tuolta. Tuolla on tuommoista teollisuutta, maatalousteollisuutta. No ihan tosiaan kuin tässä. Ja nyt tullaan kohille. Tässä liikennemerkin kohdalla olisi joku seisoskelu. Niin musta. Musta. Hahmo. Tuolta pääsis sinne tielle, mihin mä olin menossa alkujaan. Mutta Niin no. No mennään sinne. Mennään tästä nyt joo. Mennään tästä nyt sitten joo. Täälläkään ei ole kyllä valoja päällä, mutta ei kai siinä. Ei kai siinä. Saataiskohan me se ledi päälle jotenkin tästä? Ei me nyt saada. Tai... kamera en oikein... Ei, miksi emme saada? No. Joo, tää nyt ei anna. Anna sitä salamaa, mutta tai lediä, mut selitähän me näinkin. Toi makea sininen näkyy hienosti. Se on ilmeisesti se tie. Tuolla. En tiedä näkyykö mitään. Vähän pitää kans tässäkin vasemmalle kääntyä. Joo. Se on semmonen vanhusten talo. Tai joku keskus, en mä oikein tiedä mikä se on. Ja sen takana on sitten se kävelytie, mihin tässä on ollut tarkoitus päästä. Mitäköhän me tästä sinne? Me varmaan tästä päästä. Ah niin, kyltyt oli tuolla tien juuressa silleen, että tästä pääsisi. Nyt sit seikkaillaan, joo. Mä en mua mikään kiire ole. Sama toi. Vaikka tässä pitäis uukkari tehdäkin jossain vaiheessa. Kyllä tuo nousu, täytyy myöntää, niin otti vähän jaloille, mutta täytyy se nousee vieläkin. Eipä se. Ja jees. Tota noin, ei tää kyllä sinne vie.
Tää menee ainakin rivitalolla, vai onks tässä... Pääseekö tästä läpi? Pääseekö tästä läpi? Kai siitä pääsee. No. Joo, toi kääntyy tonne niinku eteenpäin tää tie. Joo joo, joo joo. Kyllä kyllä. No näin. Olemme ihan oikealla ladulla vielä toistaiseksi. Ehkä. Mä oon täällä niinku, mä oon pari kertaa kävellyt, mut mä oon tullut sieltä niinku, sieltä keskukselta, tätä vanhaintalolta vai mikä se nyt onkaan, niin sieltä niinku poispäin. Tolle niinku, tolle tielle, missä me oltiin aikaisemmin. Mut, niin. Mä en nyt sit tiedä, taas nyt se nyt tää näyttää taas siltä, että tää tie loppuis. Nyt olemme aivan hukassa. Hienoko hukassa? Noni, nyt saatiin sit sitä mielenkiintoa tähänkin striimiin, koska mä en nyt ihan varma oo. Tää loppuu täältä. Loppuuks tää? Hitsi kun täällä ei näe mitään. On sen verran pimeää. Täällä vähän niinku tie. Tää menee jonnekin pihalle. Vai meneekö? Tää menee pihalle. En mä tonne viitti mennä. Tää menee jonnekin pihalle. Joo. Ei me päästy tästä. Eli mä oon mennyt jossain täällä pimeässä nyt sitten. Aivan. Aivan vika teillä. Katsotaan pääseekö tästä. Mehän rakennuksia on. Ei tästäkään pääse. Ei tästäkään pääse. Tai siis... Ei. Mun pitäis ilmeisesti olla tolla tiellä. Tolla tiellä mun pitäis olla. Eli mä jatkoin suoraan siitä, mistä olis nyt käänny. Tämmöstä se on täällä pimeässä mennyt hortoilla. Ja mä en ota mitään mapsia tähän näin. Tää on hauskaa näin. Tämä on hauskaampaa näin. Ja mä varmaan muuten... Jatkoin liian pitkään tätä yhtä tietä. Se on outoa, koska en mä tuolla on tommonen punainen kerrostalo. Mä en ikinä nähnyt sitä. Koskaan. Mä en tiedä tuolta rakennelmaa tossa. Mut täällä rupee sataa kaikelliseksi. Tää rupeaa vielä kaikilliseksi satamaan. Näin se, en tiedä sataako vai tulee tippukunnasta puista vaan.
homma meni. Joo, joo. Okei, selvä. Astuin harhaan. Ei, kyllä tää rupee nyt tiputtaa täällä vähän vettä. Joo, ja kovaa. No, pieni kesäsade, eipä haittaa meitä. Eipä tämä meitä haittaa. Joo, se loppui yhtä nopeasti kuin se alkoi. Jännä. Jaa niin, mutta mulla on puitten alla. No, tuolta me tultiin. Ja me oltais varmaan jo keskustassa, jos mä en olisi lähtenyt tänne hillumaan. Tossa lukee jotain. Hintalan kartano. Se on, siis mun olisi pitänyt tänne mennä. Me mentiin vaan suoraan. Nonne, nonne. Oho. Kova tuuli tulee. Sit se tiputtaa paljon vettä. Mutta varmaan loppuu ihan just. Sulla on tässä puun alla hetken aikaa. Jep, hyvin heittää vettä päälle. Itse asiassa ei nyt, kun ollaan puun alla, mutta noin. Nyt taas laitettiin hanat kiinni. Ihme juttu, mitä ihmettä? Mitä hemmettiä auto? Nyt se loppu. Ja siis sataa vieläkin, mutta tosi vähän. Outoja tulee tommosina niinku minikuuroina. Tosi paljon kerralla, mutta tämmönen vähän erilainen striimi tosiaan, juu. No, tämmösiä mun striimit saattaa olla. Onko tämä nyt niin kuin heidän tiensä? Katsotaan nyt, mitä kyltti sanoo. Joo, tämä, kyllä. Onko se punainen kerrostalo, minkä mä näin, niin sitä niiden kompleksi? Ilmeisesti on. Mutta tänne mun on tänne heti alkujaan niin tullut. Mennä tästä niin läpi. Tosiaan, ei ole enää sininen pilvinen taivas. Nyt on ihan tuommoista mustaa ja aika tuommoista kriipiä jopa. Joo, tämä on se mihin miksi tullut. Kartalla taas. En tätä takapihaa vaan muista. Mennään nyt tästä. No toi kyllä
siellä kummallisia kuureja. Ja nyt on sinistä taas. Ei ihan. Onko kontentti? Vai loistit se vaan näistä ikkunoista? Taisi tehdä niin. Mut joo, nyt me päästään sinne mihin oli tarkoitus mennäkin. Kun on metsän takana tuoli, jos te näette, niin siellä on koti. Sinne on tarkoitus päästä. Mut me kierretään toi metsä, me ei mennä siitä läpi. Koska sama syy kuin siellä kävelytiellä, tai siellä hiekkatiellä. Eli siellä tulisi syötyä iltapala, vaikka ei haluisi. Ja ötököitä niin paljon. Vaikka sataa. Se on niin monta kertaa koettu. Ja nyt on mun turhan seikkailun takia, niin me ollaan hävitty vähän aikaa, kello on nyt 1.44. Ei me kyllä paljon olla, mitä ihmettä. Pilvet liikkuu nopeasti. Se oli silloin, kun olin lapsi. Asuttiin Vesalassa Helsingissä, niin mä en muista, että koskaan olisin nähnyt sitä, että pilvet liikkuu niin nopeasti. On täällä sisämaassa, niin sisämaassa näkyy. Nyt tuulee. Tulee suoraan päin toi tuuli, niin niin. Sitten täällä tulee tuo Jokioisten yläaste. Ei ole vielä mitään syytä mennä huomenna vasta. Huomenna vasta kauppaa. Mutta oli kyllä kummallisia noi kuurot, ne vesisateet tuolla. Siis oikeesti ihan tosi outoa. Että niinku tuli tommosena nopeena ryöppyinä, loppui yhtä nopeasti kuin alkoikin. Ja vieläkin pystyisin kävelemään saman reissun vallan mainiosta.
vaikka mä oon tuolla Helsingissä ollut, niin kyllä mulla menee, vaikkei nyt periaatteessa sais mennä yöaikaa suihkuun, niin kyllä mä nyt meinaan mennä peseytymään ja hyvin peseydynkin. Ja vaatteet menee saman tien koneeseen odottamaan sitä aamukäynnistystä. Ihan varmuuden vuoksi. Vaikka toi korona nyt onkin kaupunkilaisten hempätyksiä, mutta sieltähän mä tulen. Oho. Oli joku perhonen lentely tossa. Ja väistin sitäkin. Yksilen suoraan kättä päin. Kai se sitä selvisi. On tää kyllä aika jännä juttu silleen, että jalat kyllä jaksaa. Mikä ihme. Pyörän kanssa se on vähän silleen, että kyllä silläkin totta kai jaksaa, mutta varmaan justi se, että kun yläkroppa on sit niin liikkumatta siinä koko ajan, että se ei ole tasasta, niin sitten se tulee se hengestyminen niin nopeammin, tai niin paljon nopeammin. Tämä on tällaista tasasta liikettä, paitsi nyt tietenkin oikea käsi ei ole hirveästi päässyt liikkumaan, kun mä teen tätä videoa. Tai striimiä. Mutta joka tapauksessa. Eikä siitä sen. Meillä on akkuu 39% ja 2:10 on kello. Eli kyllä me nyt hävittiin vähän sen tossa, kun mä lähdin seikkailemaan ihan väärille teille. Mutta toi kuulosti vähän luotulta. Mutta siis sinne, kun mä menin sinne tavallaan väärälle puolelle. Niin. Nyt ollaan oltu täällä tiellä, mihin on tarkoituskin. Oli tarkoitus koko ajan päästä. Ja kohta tässä sitten mennään tuonne koulun pihalle läpi. Tai oikeastaan sen vierestä. Joo. Mä voisin oikeastaan lopettaa tämän striimin. Tähän tässä ei tule enää mitään ihmeellistä. Ollaan Jokioisilla, selvittiin tää reitti hienosti. Ei tässä oikeastaan mitään lisättävää, jatkettavaa sinänsä on. Niin. Mä lopetan tossa sillalla niin kuin on aikaisemminkin tehnyt. Ja sit nähdään taas LPRYssä, D-livessä. Silloin täällä on D-livessä, LPRYssä useammin. Joo. Ei kai siinä tosiaan sen ihmeempää. Kiva oli kävellä. Ja kyllä tämmösen reissun tekis mieluusti uudemmankin kerran. Tässä nyt kesällä, jos pysyy hyvät, sopivat, viileät ilmat, niin varmasti tulen tekemään. En tiedä meinkö forssaa, mutta saatan mennä jonnekin muualle. Onhan tässä näitä reittejä, mitä valit. Joo. Kohta tullaan tohon ojasillan päälle ja sit loppuu riimailut tältä erää tähän. Pieni matka vain vielä. Jees, se on. Itse asiassa ei ole vieläkään. Tulee vasta. Se on vasta tuossa. Se on tässä. Tässä näin.
Eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Kiva, että olit mukana.